Nyt on kuulkaa siinä, että tietääksä semmonen juttu, että vähän erityistä asiaa on nyt tapahtunut. Nimittäin, kyse on nyt meikäläisen kanavan bannerista tosiaan. Ja sehän on semmonen juttu, että se nyt ei oo, se mikä mulla on tällä hetkellä siellä, niin ei oo enää oikein kauhean ajankohtainen. Niin, taiteilija Ydeni on hyvää hyvyyttänsä tehnyt mulle uuden hienon bannerin sinne. Eli tästähän piti tehdä nyt ihan video, koska se on aika ajankohtainen ja hieno minun mielestäni ainakin. Ja kiitos hänelle. Saadaan sinne kanavalle vähän ajankohtaisempia, vähemmän munkasipanneria, hienompi kuin se räpellys, minkä meikäläinen oli tehnyt. Ei se iso kauhean ajankohtainen enää, niin se pitää katsoa, jos kukaan vaihtaa. Ja tää, minkä Yde on hyvä hyvyyttä tässä tehnyt, niin tää on paljon ajankohtaisempi nyt ja hienompi. Kattokaapas.